Neljäs lähtö on 13.4. kohdepäivän duon avaus. Ryhmäelämyverisille 2100 metriä on käsiohjelman mukainen ja lähtöauto on liikkeellä. Neljännen lähdön starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 1 Global Official, hyvin liikkeelle, hakee kärkipaikan 6 Blue Hills Warning sen rinnalle, 3 Classic Frido tulee seuraavana, sitten sen rinnalle 4 Yn Euro, se kolmatta ensimmäisessä kaarteessa pääsee nyt toiselle radalle, kun Classic Frido kääntää kolmanneksi sisälle. Yn Euron takana toisena toista rataa pitkin lähdön selkeä suosikki numero 2 Nu karrutaan takasuoralle. 5 Konna Fetto on 4 sisällä, 5 sisällä 7 Midnight Corsair, 1 Global Official jatkaa kärkipaikalla ja se kellottaa avauspuolikkaaksi 14.5. 4 Euro etenee toista rataa pitkin kohti kärkihevosta, kun puolitoista kerrosta on matkaa maaliin totonellisen kolmannessa kohteessa päivän duon avauksessa. Toisessa ulkona jatkaa 2 Nu johtavan kannoilla 6 Blue Hills Warning. 7 Midnight Corsair on kolmas ulkona, kolmantena sisärataa 3 Classic Frido, takanaan 5 Konna Fetto. Ollaan kartumassa etusuoralle, 1 Global Official jatkaa kärjessä, sen tuntumassa toista rataa 4 Euro, 6 Blue Hills Warning johtavan takana, toisessa ulkona 2 Nu. Etusuoraa tullaan ja 1000 metriä Global Officialin tahtiin aikaan 15.0. 16 toinen puolikas tasaista menty lähdetään viimeiselle kierrokselle. 1 Global Official on johtanut juoksun jokaista metriä. 6 Blue Hills Warning jatkaa sen kannoilla. 4 Euro toista rataa sen rinnalla. 2 Nu toisessa parissa ulkona. 3 sisällä 3 Classic Frido. 3 ulkona 7 Midnight Corsair. Ja porukan päättää numero 5 Konna Fetto. Viimeistä kertaa takasuoralle ja kärjessä vaivauhti kiihtyy, kun 1 Global Official menee hyvää kyytiä. Sen vauhdissa pysyy 6 Blue Hills Warning. 4 Euro ei puolestaan pysy kärkikaksikon tahdissa ja kolmas puolikas mennään aikaan 12.0. Toisessa ulkona jatkaa 2 Nu, mutta kärki vetää vauhdilla. 1 Global Official on johtanut koko matkan. Sitä seuraa 6 Blue Hills Warning. Sitten parikymmentä rakoa sisärataa 3 Classic Frieden rinnallaan 4 Euro, jota nyt kiertämään kolmatta 2 Nu, mutta parikymmentä metriä, jos ei enemmänkin, sillä on matkaa kärkeen, jossa 1 Global Official vetää hyvää vauhtia. 6 Blue Hills Warning on vaaninut sen kannoilla koko matkan, kun kaadutaan loppusuoralle. Se kääntää hyökkäykseen. 1 Global Official on kuitenkin kärjessä. 6 Blue Hills Warning kääntää rinnalle, mutta 1 Global Official tyylittelee. On selkeä ykkönen 6 Blue Hills Warning kakkoseksi, kolmanneksi 2 Nu, ykkönen on 1 Global Official. Viimeiset 500 metriä, 13.0. 5 minuuttia esittelyyn lähtö numero 5, joka päättää lounasarravit. Kyseessä on myöskin troikkalähtö. Ja voittaja on selvillä. Totonelosen kolmanteen kohteeseen yllätysvoittaja numero 1 Global Official. Ja voittajaesittelyyn on saapumassa numero 1 Global Official. Emma Väre Vihdistä on hevosen omistaja, ohjastaja ja valmentaja. Hans Neleen kasvattaja.
ja voittoaika on uusi hieno ennätys 13,8. Lämpimät onnittelut. Global Official ja Emma Väre. Tulo järjestys neljänteen lähtöön 1 Global Official, 6 Blue Hills Warning, 2 Nu Inu, 1 6 2 et 6 2 Ordningsföljden i mål, loppa 4.